jotain kuvaa. Niinhän se sieltä paitsi pitää ainakin paremmin. Siinä on puolelle. Niin haisenkin se pitää muistaa. Nyt lähtee. Pitäkö meidän ripaskat tuon ympäri, tuon Intian nuotiopiirin tuon ei, ympäri? Tuon puolet näkyy, kun tämä on tällä hetkellä. Niin. Majorka alkoi tuo Marbellias kolinni. Minä huomasin, että taas piti loput leikata, kun aina vavahtaa tämä, kun lopettaa leikkaa. No se on helppo. Törkele, mutta on se niin vanhalla koneella hidasta leikata. Onko tuo vanha vai siis? Ei kun tiekkari. Jekkarillahan mie leikkaan. Niin tiedän joo. Onko sinulla mitäs sinulla päivitys? Sinne putoo, kato. Sinne lumpsahtaa. Kohta häviää, se ei pitkään yleensä kestää. Mitähän se kotmeen on? Joo, tää tulee tää kelloaika ja tää ei paljon kello vielä ole, mutta tää on Nurmijärvi. Kompeeta on! Tää liete äänen pois. Ei tarvitse, se moottori jälki käy liikaa. Tää tulee, tää on tää lahjomaton.